Tää ainakin vaikuttaa ihan oikealta paikalta. On. Tää on niinku pieni. Väli käy! Väli käy! Sinne jopa! Siinä sen levyn oikealla puolella on heti sitten yksi. Tää on mettässä joku. Voi olla. Joku puhuu, että vasemmalla ehkä tulee. Usko. Pas. No nyt on se kanami. Tuo suunta on parrinen. Hyvä, toi nyt! Se on toi mökki, mikä on kaunis. Joo. KK pitää meitä vähän paikallaan. Osuma. Yksi, kaksi, kolme. Onks sulla 17 mukana? Mitä? Suoraan eteenpäin. Sniperi seisoo. Tosi. Ylemmä. Vähän oikealle. Osu! Ei seuraava. Ei ne pääse ihan respalta pois. Heli ohi! Renkailu on tossa. Toinen sen takana. Erää muu renkaille! Ojaan toisella puolella. KK. Harmaa suoja, KK! Tippuu. Stop! KK ampuu tosta raosta toisella puolella. Talo tossa. On tää puhasken takana oleva talo. Tai sipasta, osu! Joo! Tuu mennä eteenpäin. Siltä puolella. Fuck! Ei oo lääkintäänä. Majuri varoitti, että täällä on vihollinen. Majuri! Tää on niin tyhmän lähellä jo. Onko
Perkeleen perkele. Se on yksi tosi kupisa, eikö oo? En oo nähnyt. Sen takana on yksi ainakin. Ovi aukko. Missä päin? Lippukopissa on yksi sisällä. Osuma! Mennään sisälle. Metässä on sitten punaista meidän oikealla. Älä kiljukko tuu!